Kiitoksia puotin tyhjäkäynniltä pikkusen alaspäin, niin ei niin iso äänesti huua sitten tyhjänä, mutta nostolaitteessa tuli aika hyvä. Tästä kun lähtee nostamaan, niin auringon tarkka on tuo nostolaitteen liike. Pysähtyy saman tien kun vivun liike pysähtyy, niin nostolaite pysähtyy. Nelivetovalamentissahan mulla ei joku 2 asentoa, yläasento ja ala-asento, eli väliasentoja ei hirveästi oo, kuten ei Dextassakaan oo. Tässä on kyllä aika tarkka tuo. Tuli ihan hyvää vissiä summassa tuostakin. Ja nyt valmetti talli ja venttiilisäätö. Sen verran jeti tuo reikä. Ja nyt se menee tuo ressu syyläriä vastaan. Tällainen lukko pitäisi tänne kuulemma laittaa. Siksi mä teen rautasaalla tähän sellaiset jurmut, että se pysähtyy tuo. No niin. Sinnepä se lenti. Mä tein liikaa niitä hahloja. Alapuolella 1 hahlo, yläpuolella 1 hahlo. Olisi 1 hahlo riittänyt, niin se lukittee tuon sokan tuohon paikalle. Se on siinä. Se nousee tuo rätti tuota syyläriä vasta, eikä hankkaa tuon syyläriin samalla tavalla. Tommalla päässä on. 150 nyt. On se oikein. Aika löysässä on jo nää puut, ei sen puhu. Näissä saattaa pikkusen tulla nytten kovempi momentti, kun se jatkuu tuon. Mä pikkusen otan avaimesta nytten pois. Kompensoidaan 2 newtonia jatkovartta, mitä sinne aiheutuu. Onpa löysää mennyt nää hullu. Se on siis siinä. Sitten vaan venttiilisäätö. Pitää taas ruveta palauttelemaan mieliin, miten se tehdään ja kirjasta lukea samalla ja pyörittää keulasta käsin koneetta. Tämä on kyllä semmonen yksi niinku todella inhottava toimenpide laittaa nämä nostajan venttiilin nostajan tapit. Millään tää onnistuu. Tämä se on kyllä homma. Pysykääpä siellä. Mutta kun mutterit vaan kiinni. Kirasta tämä elukka tänne kiinni. Nyt se on kiinni.
lähtee pikkusen nousse, niin sitten on on väliä tuossa. Ja 0,25 venttiilin välyys tuossa. Kaikista kuluneen koko liuskakki. No ei mennä mahtuas väliin tuonne tuo. Mutta sitten tänne. Onko tämä pakopuolen ventti? Tänne se menee ihan ok. Ei oo edes. Ei tarvitse edes säätää tuota venttiiliä. Tänne se ei mene edes väliin. Onpa kirreä välyys. Olipa jumissa saamarit ruoki. Kun tää ei ole liian lämmin, tää on käenlämpöinen tää moottori nyt. Jospa se ei. Se olisi aika hyvä. Se on aika hyvä. Menee hyvin tuonne väliin. Tämäkin on kyllä aika hyvä jeti. Ei tarvitse tehdä mitään tuolla. Eli pakoventtiili. Tuo ykkössylinterissäkin oli pakoventtiili liian tiukalla, kuten tässä kakkosessakin. Nyt on hyvä. Nyt. Se on siinä. Viimeisessä pytyssä viimeinen venttiili, se on tuon imuventtiili. Se oli pikkusen liian tiukka, pako oli taas hyvä. Eli käytännössä kolme venttiiliä piti vaan säätää. Puolet oli hyvin mitassaan ja puolet oli pikkusen liian tiukka. Tämä aika outo tilanne sinänsä, mutta nyt siellä on venttiilit kohdilla 0,25. Käenlämpöinen on tosin kone, mutta mä vähän pelkään siihen, että menneekö nää liian tiukalle käenlämpöisellä koneella, vaan elämässä pitää ottaa riskejä. Katsotaan, että oli kaikki kiinni nämä lukitusmuutteet. Tämä on ihan tunnoton tämä homma, kun siellä on ne isot prikaat tuolla alla. Se mittaa kahtosen vuotta, niin sitten kirja. Tämä tulee vaan tänne hahloon sitten nämä putket. Pannaan tänne ulomaiseksi, se on siellä. Sitten tähän tulee nämä sähköputki. En paa vielä sähköjohtajat nyt tietenkään, mutta se pitäisi tulla johonkin tuohon noin. Sitten tänne tulee nämä kiekkamittarin tuo, ei kun lämpömittarin nuo jutskat ja se tulee siihen. No siihen, oksat käyttää. Olikohan siellä enää muuta? Täällä käytiin tuolla. Käytiin kokkeja. Muu on kiinni. Maski on kiinni. Muu on varmaan tuolla kiinni. Virrat päälle. Nyt on suutiputki
putkissa ei ole löpöä, niin se ei heti lähde. Neljä paaria öljyn kylmänä. Siinäpä oli perjantai-illan ratoksi töiden jälkeen. Kannen jälkikiristystä ja venttiilin säätö. Aika vähän piti venttiilitä säätää, eli ei se kannen tiiviste ole vielä hirveästi kerennyt painumaan siellä. Toki 2 tuntia on vaan mittarissa tunteja, että 8 tuntia pitäisi olla, kun tekee sen toisen kiristyksen. Ja nyt mulla oli vasta 2 tuntia, niin toki oon ilman mittaria sitä pikkusen siinä pyöritellyt, mutta kuitenkin. Nyt pääsen niitä sähköjä tähän jo ruuvailemaan, saapi etuvalot kiinni ja saapi uittaa tuonne putkeen sitä piuhaa ja pitää yrittää kerralla tehdä ne sähköhommat. Tahtoo äkkiä semmonen rotanpesä kaapelointi tulla, kun ruppee kiireessä tekemään. Mutta aika tahtoo loppua kesken, jos se meinaa heinäkuussa saa Oulua siitä tämän komppin. Lokasuojiinkin tempasin heti töiden jälkeen ensimmäisen pohjamaalin. Pikkusen pitää niitä vielä kitata, ei ole vielä ihan silleen, mutta en ota 5 viikon kittausmaratonia nyt niin kuin tuon Keulamaskin kanssa, ei tässä aika loppua kesken. Pikkusen pitää silotella vielä, näkee tuollakin, että se heti maali paljastaa noita lonttoja sieltä. Tuota joutuu vielä tarkkomaan sieltä. Tuosta ne ruostehommat on nyt tehty pois. Tuossa on niitä ruostereikiä. Takavanteisiinkin tempasin viikolla maalit. Renkaat on tullut Ouluun. Ne on rahtiterminaalissa. Eli uudet etu- ja takarenkaat. Ne varmaan nyt viikolla mahpe tulee sitten kotiin. Uudet kummit. Katsotaan vaan, onko itse vai menenkö liikkeeseen, en tiedä vielä. Siinä on äkkiä 100 pallaa, 150 pallaa, kun menee renkaiden kanssa vaihdattamaan. Selvä homma. Etuset pitää muuten vielä ottaa irti ja varmaan käytän nuokin siellä oktopuoluksessa nuo etuvanteet. Se helpottaa maaluuta niin kuin takavanteidenkin osalta. Vielä mä vedän 1 maalin nuin takaisin, eli 3. maalin. Ei tarvitse ruveta maalaamaan, kun se on puhallettu nuo osat. Helpottaa paljon. Ja siihen tuli Dexta ohimennen tuossa selannut vähän, niin korjaamokirja on siinä ja sitten on räjäytyskuvat. Niin pääsee näitäkin vähän tässä plärräilemään ohimennen. Siinä on Dexta alkuperäinen käyttöohjekirja, mutta tämä on ruotsinkielinen. Tuo ruotsinkielisellä henkilöllä on ollut tämä Dexta, niin tämä on ruotsinkielinen opas. En ymmärrä ihan mitään tuosta. Kuvia vaan katsellut tuosta, mutta tekstistä ei saa mitään selvää. Ihan kokonaan ruotsinkieli unohtunut. No joo, siinäpä oli perjantaille värkkyyttä. Palataan taas astialle jotakin muuta härväämistä. Se on moro.